Oikein ihanaa talvista maanantai-aamua kaikille. Sanon ihanaa, koska olen ollut monta perättäistä päivää varsin hyvällä tuulella, mikä ei ole masentuneen ihmisen elämässä kauhean tavallista. Ja ihanaa myöskin siksi, koska tosiaan ulkona on lunta. Pelkäsin jo vähän aikaa, että tuleeko musta joulu tänne Pohjois-Karjalaankin, mutta ei sentään. Etelässä sen sijaan saattaa käydä vähän huonommin, mikä on valitettavaa, koska olen menossa etelään, eli siis Etelä-Suomeen joulun ajaksi. Mutta tämän päivän ja tämän viikon agendalla on ahkera gradunteko. Lisäksi lauantaina on keikka tällä paikallisella klubilla Joensuussa, jonne menen ja josta kirjoitan internetsiin. Siitäkin kerron hieman lisää loppuviikosta. Tästä se lähtee. Tässä samalla kun teen mun kalenteriani, niin voisin höpistä teille hieman noista opinnoista. Mä siis opiskelen Itä-Suomen yliopistossa kulttuurin tutkimusta ja teen tällä hetkellä maisterin tutkintoa. Tää on mun 7. vuosi kokonaisuudessaan yliopisto-opinnoissa, eli olen hieman jäljessä suositellusta aikataulusta, mutta eihän se haittaa. Elämällä ei pitäisi olla kiire. Sitä pitää muistuttaa itselle aina tasaisin väliajoin. Hyvää huomenta täältä puoliksi syödyn puurolautasen ääreltä. Eilen olin sulkemisaikaan asti yliopiston kirjastolla tekemässä gradua. Tänään sama tavoite. Ja jossakin vaiheessa päivää ajattelin käydä myös toisella kirjastolla, eli pääkirjastolla katsomassa Joensuun taiteilijaseuran joulumyyjäisiä. Eli hieman taidetta. Tää päivä ei mennyt ihan niin kuin suunnittelin. Mä en uskaltanut mennä sinne taiteilijaseuran joulumyyntiin, koska sosiaalinen ahdistus. Ja en ollut sulkemisaikaan asti kirjastolla tekemässä gradua, mutta sain ihan hyvin tehtyä, joten en ajatellut ruoskia itseäni tämän asian johdosta. Joten vähän niin kuin vapaa ilta olisi seuraavaksi vuorossa. Nähdään huomenna. Tänään on erittäin laiska olo. En ajatellut opiskella.
menen yliopistolle ainoastaan syömään lounasta. Ajattelin kyllä olla sen verran reipas, että menen sinne kävellen, mutta takaisin otan kyllä bussin, koska ei nyt liikaa voi innostua. Eli suunnitelmissa on ainoastaan olla kotona, syödä karkkia, rapsutella kissaa, ehkä katsoa elokuvia tai pelata videopelejä tai jotain tällaista laiskuttelun tynkää. Katsotaan sitten, että mitä huomenna tapahtuu. Nämä mun viikot ei tosiaankaan ole mitenkään hirveän erityisiä, joten ymmärrän, että jos nämä viikkovideot ei ole ehkä kaikista viihdyttävintä sisältöä, mutta mä tykkään siitä tehdä näitä ikään kuin harjoituksena, koska vloggaaminen on vaikeaa ja kiusallista ja siinä tulee todennäköisesti paremmaksi ainoastaan sillä, että harjoittelee ja tekee. Joten katsotaan, että millaisia nämä viikkovideot on sitten vaikka vuoden päästä. Otan myös mielelläni vastaan palautetta ihan tuolla YouTuben kommenteissa tai missä muualla nyt ikinä sitten somesta tai tosielämästä minut löydättekään. Kertokaa ihmeessä, että mitä haluaisitte nähdä näillä viikkovideoilla ja muillakin videoilla. Ja mistä jutuista ette sitten niin paljon tykkää. Ynnä muuta. Mun kanava on vielä hyvinkin kehitysvaiheessa, joten teidän panoksenne siellä ruudun toisella puolella on erittäin toivottavaa. Mut nyt mulla alkaa olla nälkä, joten lähdetään lounaalle. Katsoa nälkäpelin seuraavaksi ja syödä belgialaista suklaata. Mä hankin itselleni kausikortin Joensuun kaupunginorkesterin ensikevään konsertteihin. Mulla ei ole koskaan ollut tällaista kausikorttia, niin tämä on nyt hyvin jännää ja hyvin hauskaa. Voisin sen verran vinkata tulevasta, että mulla on ollut tässä pari kuukautta tämmönen neuletakkiprojekti meneillään ja siitä on tulossa video ensi vuoden puolella 6. tammikuuta. Kunhan saan kaiken tämän valmiiksi ja kasattua, niin pääsette sitten erillisellä videolla katsomaan, että miten ja missä tahdissa ja kuinka suurella virhemäärällä olen saanut tämän projektin aikaiseksi. Mutta sellaista on siis tulossa heti vuodenvaihteen jälkeen, niin pysykää kuulolla. Taitoluistelun Japanin mestaruuskisat on käynnissä. Mä oon katsonut näitä nyt jo aika monta vuotta. Yksi kauden tärkeimmistä kilpailuista mulle, koska iso osa mun suosikeista on nimenomaan japanilaisia. Erittäin jännittävää. Nyt muuten ihmiset, kun elämme joulun aikaa, niin halusin sanoa tästä aiheesta pari ajatusta, erityisesti liittyen ympäristökysymyksiin jälleen kerran. Ensinnäkin se, että lahjojen hankkiminen ei ole mikään pakollinen asia. Mä en ole siis itse moneen vuoteen hankkinut lahjoja yhtään kenellekään, enkä ole kuullut siitä minkäänlaista valitusta, joten mun mielestä kenenkään ei pitäisi tuntea paineita siitä, että pitäisi hankkia lahjoja
yhtään kenellekään. Tietysti jos haluaa ja jos itse nauttii siitä, että saa valita lahjoja ihmisille ja käydä ostoksilla ja näin päin pois, niin totta kai tehkää ja hankkikaa lahjoja ihan niin paljon kuin tykkäätte. Mutta jos se aiheuttaa pelkkää stressiä ja te teette sitä pelkästään sen takia, että se kuuluu jouluun tai että se on jonkinlainen perinne, niin ehkä asiaa voisi arvioida vähän uudelleen. Toisekseen, jos hankitaan lahjoja, niin pitäisi ehkä päästä enemmän vielä eroon siitä ajatuksesta, että niiden lahjojen, tavaralahjojen nimenomaan, pitäisi olla uusia. Käytettyä tavaraa voi antaa lahjaksi. Uskokaa tai älkää. Ja itse asiassa se voi olla ihan kivaa, koska yleensä käytetyllä tavaralla on joku taustatarina. Kuinka vanha se tavara on, kuka sitä on käyttänyt, kenelle se on alun perin annettu tai tehty, jne. Joten ihan hyvin voi lähteä jouluostoksille kirpputoreille. Ensisijaisesti kannattaa mun mielestä suosia aineettomia lahjoja. Palveluksia, lahjakortteja, konserttilippuja, siinä semmoisia yleisiä lahjavinkkejä. Ja sitten lopuksi muistutus, että kun paketoitte lahjoja tai avaatte saamianne lahjapaketteja, niin muistakaa, että lahjapaperi ei kuulu paperinkeräykseen. Se menee energiajätteeseen tai sekajätteeseen, mutta ei paperinkeräykseen, vaikka se on lahjapaperia. Tässä nämä tärkeimmät asiat jouluun liittyen. Ja tietysti toivotan hyvää joulua kaikille teille, jotka sitä vietätte. Ja jos ette vietä, niin toivotan ihan muuten vaan hyvää vuoden pimeintä aikaa ja vuoden loppua ja vuoden vaihdetta. Kaapokaan ei saa multa mitään joululahjoja. Et saa keneltäkään mitään tänä jouluna. Ehkä ruokaa, jos saat kiltisti. Niin. Se on muuten hienoa omistaa tai olla mustan kissan lemmikkivanhempi, koska tää kuvaaminen on ihan kauhean vaikeeta. Ei tosta näy yhtään mitään mustaa taustaa vasten. Niin, ei edes silmiä. Et sä halua olla kuvissa. Oot sä ton värinen sen takia? Hyvää lauantai-iltapäivää kaikille. Täällä meikäläisen yhden hengen hevareiden käsityökerhossa tehdään tänään Rässiliivin päivityksiä. Nimittäin otin tämän vanhan Metallica-paidan rievun tuosta keskeltä takaa pois äsken ja kohta laitan siihen tuon Wintersun-paidan riekaleen tilalle. Koska illalla on keikka ja sinne aion laittaa tämän päälle. Mulla siis on ollut tää Rässiliivi, tai miksi tätä nyt haluaakaan sanoa, jo useampia vuosia. Mä siis ostin kirpparilta vanhan farkkutakin, josta leikkasin hihat pois ja sitten on näitä bändimerkkejä tänne laitellut aina hiljaksiin, mutta mä en ole tarpeeksi katuuskottava, että mä uskaltaisin pitää tätä arkipäivisin käytössä. Joten oikeastaan mä laitan tätä päälle ainoastaan silloin, kun menen katsomaan keikkoja. Ja tänään on yksi sellainen ilta. Täällä ollaan valmiina illan keikkaa varten. Olen siis menossa kohta puoliin tuonne Joensuun Kerubi-klubille, jossa esiintyvinä on Stamina ja lämpärinä Kasvoton niminen yhtye. Mä en oo Kasvottomia just tänään itse asiassa kuuntelin yhden heidän biisinsä, mutta en tiedä heistä muuten mitään. Stamina on kuunnellut monia vuosia ja nyt olen menossa siis vähän niin kuin median edustajana paikalle. Mä siis teen kaoscine.fi-nimiselle sivustolle välillä keikkaraportteja ja levyarvioita. Ja teen myöskin tämän illan keikasta vähän tekstiä sinne.
Ja mikäli saan tämän arvion ulos ennen kuin tämä video ilmestyy, niin linkki siihen on tuolla videon kuvauksissa alhaalla, joten jos sitä kiinnostaa, mitä mieltä minä olin ja miten mulla on tapana kirjoittaa musiikista, niin voitte käydä lukemassa sen tuolta alhaalta. En osaa sanoa, onko mitään varsinaisia odotuksia. Mä oon nähnyt Staminan kuitenkin useita kertoja, lähemmäs 10 kertaa varmaan, viimeksi viime kesänä Ilosaarilogissa. Mutta katsotaan, voisin kuvitella, että ihan hauskaa tulee olemaan. Sitten täällä on se 3 lahjaa, mutta ne pitäisi toimittaa sinne etupäähän. Miten tää onnistuu? En kyllä uskalla siihen antaa sen verran kiihkeen näköisiä tontteja. Jussille, Tuomakselle ja Villelle vielä lahjat. Annetaan pienet lahjat. Hyvää sunnuntaita. Täällä kuten näette, niin olen pakkaillut huomista matkaa varten. Vietän siis joulua Uudellamaalla tälläkin kertaa, kuten joka joulu tähän asti. En tee tänään mitään sen kummosempaa, joten en myöskään kuvaile teille tänään sen enempää. Eilinen keikka oli oikein hauska, vaikka joudunkin kipeän selän takia istumaan koko keikan ajan, mutta oli silti oikein mukavaa. Siitä kirjoittelen tosiaan tänään raporttia sekä editoin tätä videota, jota juuri nyt katselet. Ja yleisesti vaan laitan kotia valmiiksi pieneen poissaoloon. Eli paljon tekemistä on vielä sunnuntai-iltaan. Mutta oikein paljon kiitoksia sinulle, kun katsoit tänne asti. Toivottavasti tykkäsit ja tykkäämistä saa osoittaa esimerkiksi painamalla peukkua YouTubessa tai tilaamalla kanavan. Tai vaikka molempia, jos oikein hurjaksi heittäydyt. Seuraava viikkovlogi tulee ensi vuoden tammikuussa. Mä teen näitä tosiaan aina kerran kuukaudessa. Ja seuraava video on tosiaan se neuletakki-video, mistä vinkkasin teille. Se tulee 6. tammikuuta ulos, eli 2 viikon kuluttua. Siihen asti hyvää joulua, hyvää uutta vuotta, mikäli sellaisia vietätte. Ja nähdään pian.